No niin, hyvää päivää mun katsojat vaan, siellä toisella puolella ruutuu vaan. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinaa siitä, kun Saanatan meni kutsuntoihin vaan. Ja oli se kyllä helvetin monimutkainen keissi vaan. Saanatan siellä kutsuntatilaisuudessa vaan. Semmonen satanisti tyttö siellä kaikkien 18 kesäisten poikien keskellä vaan. Ja siellä vaan on ja Saanatani aletaan tenttaamaan. Sit siellä niinku kutsuntalautakunnan edessä. Että ootko sä nyt oikeesti poika? Että ootko sä nyt oikeesti asevelvollinen? Ja Saanatan vaan sanoo vaan, että no se oli vaan silleen, että kun mun vanhemmat vaan antoi mulle tämmösen nimen, en mä voi sille mitään. Ja sit ne kysyi siltä, mut oot sä nyt oikeesti poika, Saanatan, et kun sä et näytä yhtään pojalta, siis sä näytät ihan joltain satanisti tytöltä, sanoo se yksi niinku komendantti siinä. On silleen, että me ollaan kuule konservatiivisia maan, ei me voida sallita tämmöistä niinku tavallaan niinku sukupuolidysforiaa. Ja sitten Saanatan vaan silleen, niin. En oikein ajatellut, että kukaan lähtisi niinku tyttöilemään sen takia, ettei sotaa haluaisi mennä, mutta on se mahdollistakin. Mutta en mä silleen itse tekisi. Mä oon kuin tyttö. Sit Saanatan lähtee siitä kipittää silleen ulos. Sit kaikki jäbät kattoo perään, kun Saanatan sitten pomppii sitä pihalle sitten se satanisti seksikutees. Telamiina.